You are about to experience the cave. The cave. The cave. Ja tämä viimeinen illan huipentuma otellaan sarjassa 70,3 kiloa siinä. Siis kyseessä ei ole titteliottelu, siinä kuitenkin nähdään Cage-organisaation hallitseva kevyen sarjan mestari Anto Kuivanen, jonka ottelurekordi on huikea. 23 voitettua ottelua, 8 tappiota, ei yhtään tasuria. Ja Thibaut Gouti, joka on nähty myös Cagein häkissä aikaisemmin, silloin Mikael Nyssöselle aiheutti tyrmäystappion edellisen kerran. 10 voitettua ottelua, nuori närkäinen ottelija, joka tulee tähän otteluun varmasti eräänlaisena altavastaana, mutta pian nähdään se, miten tässä ottelussa käy. Hyvä yleisö, olemme edenneet siihen pisteeseen, että on aika illan pääottelun. Tämä ottelu käydään painoluokassa 70,3 kiloa ja kehätuomarina toimii Mikko Aaltonen. Tämän ottelun tarjoaa Suomen laki ja talous. Ottelijasta ensimmäinen tulee Ranskasta. Hyvä yleisö, siniseen kulmaukseen Thibaut Gouti! Siellä ranskalais haastaja lähdössä kohti häkkiä. Tosiaan Goutihan nähtiin täällä tänä vuonna, kun Mikael Nyssöstä vastaan otti Cage 29 tapahtumassa ja tyrmäsi Nyssösen ensimmäisessä erässä. Tuo todellakin Nyssösen uran ensimmäinen tyrmäystappio. Tämä ranskalainen oli erittäin vakuuttava tuossa ottelussa ja varmasti, vaikka näin tilastollisesti hän on kokemattomampi ottelija, mutta kuten Kone tuossa ennakkostudiossa edellisen tauon aikana sanoikin, nälkäinen ottelija. Tässä voidaan nähdä tämä perinteinen nälkäinen nuori haastaja vastaan kokenut kehäkettu. Et välillä on nähty näitä tilanteita, että tämmöinen nuori kaveri, jonka ura on vielä tavallaan nousujohteen. Samoin tietysti en ota Anton Kuivaselta mitään pois. Hän on kokenut veteraania edelleen, niin kuin relevantti ottelija muuta. Niin saattaa olla, että se tavallaan into päästä sinne huipulle jyrää jossain kohti sitten valitettavasti tämmöisen kokemuksenkin. Että se into ja se tavallaan tahto siellä. En sano sitä. Anton Kuivanen on kyllä tänä vuonna loistanut jälleen tavalla, jolla hän loisti juuri ennen tuota UFC-sainaustaan, että en ota kyllä Kuivaselta. Voin rehellisesti myöntää sen, että olen aina pitänyt Antonista ja hän on kyllä yksi Suomen vapaa-ottelun kirkkaimpia tähtiä. Kyllä, mitä veikkaat, että onko jäänyt tosiaan toi into ja nälkä päälle siitä tyrmäyksestä ranskalaiselle? On varmasti. Mm. Kotihäkkinsä punaiseen kulmaukseen saapuu ottelija Helsingistä. Anton Kuivanen! Anton Kuivanen! Ja tässä siis Anton Kuivanen. Ja edellinen matsi Antonilla oli Cage 31, jossa oteltiin tuo mestaruusottelu Eric Reynoldsia vastaan. Ja siellä päästiin näkemään 3 täyttä erää, joista jokainen erävoitto meni kyllä Antonille. Ja näin ollen tuo kiiltävä mestaruus myös vaihtoi sitten kantajaa. Kyllä joo, ja Reynoldshan sen riisti silloin tyrmäysvoitolla Kuivasesta muutama vuosi takaperin. Ja Kuivanen oli tuota ottelua pitkään pyytänyt ja nyt se kun vihdoin toteutui, niin eipä Kuivanen siinä kyllä Reynoldsille yhdessäkään erässä antanut mitään onnistumisen mahdollisuuksia. Että kyllä se oli aika yhtä maalia se ottelu ja sieltä jälleen
Sieltä fiilistellään. Hei, hyvän musiikin tahtiin. Nyt on tämmönen tietynlainen sisäinen rauha tässä Antonin niin kuin sekä tässä musiikissa että askelluksessa. Kyllä. Mutta hänhän on myös tämmönen rauhallinen kaveri. Hän ei hirveästi pidä mekkalaa. On tommonen maanläheinen ja hyvin kohtelias, ystävällinen mies. Ja on aina sanonut sitä, että nauttii ottelemisesta. Ja en sitä voi väittää, etteikö myös olisi nautittavaa katsoa hänen ottelemistaan. Vehterit ovat Kulttuuritalolla jälleen aika lailla loppuun myydyt ja yleisö on ollut kivasti mukana tässä otteluillassa ja on ollut mahtavaa työskennellä Janika sinun kanssasi, vaikka tämä ei vielä tässä olekaan. Emme rupea sentimentaaliseksi vielä tässä vaiheessa, kun illan herkku on vielä jäljellä, mutta erittäin onnistunut Gates ilta, onnistumisia suomalaisittain ja myös ulkomaalaisittain, että kyllä tämä kaikin puolin on ollut kivaa katsottavaa. On ihan samat sanat, Jaan, että on ollut tosi mukava tehdä hommia sun kanssa. Että on kyllä ollut tosi hyvä ilta myöskin kaikin puolin, että tästä näin otetaan vielä viimeinen voitto Antonille, niin se on sitten siinä paketoitu. Kyllä, ilta on paketoitu siihen. Kyllä tästä kuitenkin taas kädet hikoilevat ja jännitys kasvaa mökissä. Vesi tihkuu lähes katosta, vaikka katto on korkealla, se tuntuu, että se on välillä liian matalalla. Aika substrooppinen ilmastohan täällä on. Anton Kuivanen! Siinä saadaan hallitseva mestari. Kyseessä ei siis ole titteliottelu, vaan periaatteessa tavallinen 3x5 minuuttia pituinen ottelu. Miten paljon tämmöinen musiikki muuten vaikuttaa yleensä? Ootko huomannut? Se on tärkeä asia ottelijalle. Se on hänen oma valintansa. Ja se on henkilökohtainen asia. Se totta kai rauhoittaa varmasti tuossa matkalla. Mutta sinisessä kulmauksessa siis ranskalaisottelija, joka painoi eilisessä punnitustilaisuudessa 70,8 kiloa. Hän on ammattilaisurallaan otellut 10 kertaa voittaen näistä otteluista kaikki. Ladies and gentlemen, fighting out of the blue corner, from France, Thibault Gauthier! Punaiseen kulmaukseen asettuu siis ottelija, joka ottelee kotikaupungissaan. Hän painoi eilisessä punnitustilaisuudessa 70,7 kiloa. Hänen ammattilaisotteluhistoriansa kuuluu 23 voitettua ja 8 hävittyä ottelua. Hän edustaa GP10 sekä Primus Fight-tiimiä. Hän tulee Helsingistä. Punaisessa kulmauksessa Anton Doublehorn Kuivanen! Ja nyt näin voi sanoa taas naisen näkökulmasta, että on kyllä ihan miellyttävää luultavasti katsoa tätäkin ottelua. Vai niin? Todellakin Anton Kuivanen on tähän sarjaan todella lihaksikas ja isokokoinen ottelija, että siis nyt kun kyseessä on kuitenkin 70,3 kilon sarja, niin hän on kyllä todella isokokoinen tähän sarjaan. Mutta niin ovat kyllä myös nuo maailman kevyt sarjalaiset, eli eipä Anton mielestäni liian iso. Jotkut ovat häntä vähän siitä joskus roimmeet. Oho! Siinä tulee Timo Koukota. Otettiin molemmat kyllä hyvät iskut vastaan. Siinä oli kyllä nyt semmonen osuma ranskalaiselta, että siinä vähän helähti Kuivaselta pöly kylähyllyltä, mut hyvin imasi ja siinä hyvä kuittaus tavallaan tilanteeseen. Ja huomasi, että se vähän tosiaan yllätti se lyönti, että meni hetkeksi niin kuin, mikä toi oli? Joo, nimenomaan. Anton ei ehkä osannut odottaa, että tulee tommonen. Se oli aika terävä kuitenkin, takimmaisen käden lyönti ja hyvin Goldin lyö tuolta. Hän on lukenut Antonin peliä, jos katsot Antonin otteluasentoa tuossa. Hän roikottaa etumaista aika paljon, ottelee kädet alhaalla. Niin tuolla on paikka lyödä oikean käden tommonen suora kautta koukku, crossityyppinen tuolta käden yli. Pientä peittoa siihen etumaisella kädellä ja oikein ylös, niin se saattaa tehota. Hyvin jätti pään tuonne tarjottimelle äsken. Potkaset tohon. Kyllä. Selvä. Joo, hienosti
on tämä ottelukin lähtenyt liikenteeseen. Ja tosiaan kyllä nälkäisesti Ranskan Thibaut Gouti tätä ottelua lähti tekemään. Ei yhtään lähde kumartelemaan vastustajalleen, että oli mestari tai mikä tahansa UFC-veteraani, niin se ei ranskalaista tunnu juuri hetkauttavan. Hän lähti ennakkoluulottomasti haastamaan Kuivasta. Nyt mennään tuohon häkkiä vastaan painimaan ja Kuivanen kaivaa siellä oikeata kättään tuonne kainaloon ja lähteekö siitä hakemaan alasvientiä. Sieltä yrittää polvella tuonne ylös. Siinä dirty boxing ja vähän nopea lyönti, mutta hienosti kääntää ja nopeasti kääntää ranskalainen tilanteen toisin päin. Ja yleisö huutaa täällä Anton, Anton. Täällä omia kannatetaan ja hyvä polvipotki tulee siinä ranskalaiselta, hyvä irrotus Kuivaselta myös. Siitä lähdetään heti haastamaan lyönneillä. Siinä vasen, oikea vasen. Kuka, mikä niistä ei osu ihan täysin. Mutta siitä Gouti lähtee hyvin väistää Kuivanen tuonne ulkopuolelle siinä. Kiertopotku kyljen suuntaan siinä oikea. Antonkin oli käynyt tuolla vähän Thaimaassa treenailemassa kyllä silloin. Ja miten paljon vaikuttaa se, että sä saat paljon erilaista ja monipuolista harjoittelua? Kyllä mä näen sen ainakin erittäin isona osana, että lähtee haastamaan itteensä eri puolille maailmaa ja joutuu erilaisten kavereiden kanssa ottelemaan erilaisiin paikkoihin. Ja kyllä se on mun mielestä tärkeintä ja se on jotenkin Antonille sopinut aina. Hänhän on ollut tommonen maailmanmatkaa ja muutenkin aina käynyt Venäjällä ja Thaimaassa useita kertoja. Ja kyllähän ainakin itse on kertonut, että se on hänelle tärkeää. Mutta aina kun siellä kotisalin turvassa harjoittelee samalta, oi, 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 siinä tuli paha pyyhkäisy oikealla nyt ranskalaiselta. Kuivanen puto kanveesiin. Kyllä. Se oli kova osuma. Sama juttu, mikä kävi tuossa aikaisemmin erässä. Nyt vain ranskalainen hivenen hätiköi ja antaa Kuivaselle mahdollisuuden kerätä noi inkkarit kanoottiin ja hakee tilannetta. Vähän huolestuttavan näköinen osuma oli. Kuivaselta täysin jalat alta. Mutta ei näytä nyt hirveästi vaikuttava vielä, mutta aika pahat pyyhkäisyt oikealla on tullut ranskalaiset. Kaksi kertaa tässä erässä hän on horjuttanut Kuivasta tossa. Nyt on Kuivanen vielä vähän jalat löysällä, yrittää sinne puolivillaisesti jalkoihin. Vielä näyttää vaikuttavan tuo lattian lyönti. Vähän on nyt sähkötys vielä heikolle. Jälleen tulee tuo oikea osuma nyt. Toivottavasti tässä erässä ei ne samanlaista kovaa osumaa saa, koska veikkaan, että se on unta kuulaan siinä tapauksessa Kuivaselle, mutta nyt vain kädet ylhäällä. Kuivanen roikottaa edelleen noita käsiään aika huolettomasti ja siellä on tila sille oikealle lyödä. Hienosti on, oi oi, siinä horjahdus. Thibaut Gouti on katsonut kaksi todella kovaa, hienoa ja hyvää osumapaikkaa tässä erässä. Mielestäni Kuivanen on tehnyt enemmän, mutta Goutin iskut ovat olleet mielestäni nyt tehokkaampia tässä. Tuo kaksi lattian lyöntiä. Täytyy sanoa, että mä oon vähän pikkasen silleen niin kuin yllä. Olen. Kyllä niin. sama täällä, että Kuivasella on noita viime vuonna muutama tyrmäystappio tullut ja ne on tullut just tommosista noin, että suorat osumat tuonne leuan kärkeen tai leuan poskipäälle vähän tuonne noin, niin siinä yksi kova osuma, siinä hyvä osuma Kuivaselta. Lähtäisikö se lattialyönti tässä? Tässä on tällainen hyppypolvi. Paikka nyt taitaa tulla siinä. Aivan suoraan tuohon poskeen. Kuivaselle pää pikkasen sivussa. Nähdäänkö vielä toiset kulmassa? Näetkö? Siitä. On suoraan tuonne leuan kärkeen. Mutta tässä mun mielestä ranskalainen hätiköi. Vähän liian ahnaasti meni perään sinne. Kyllä siellä alkoi tulla ihme huitomista sitten, joo, mikä taas kuluttaa aivan liikaa energiaa. Niin, ja olisi pitänyt niinku rauhassa ottaa sieltä niitä paikkoja. Antoi myös Kuivaselle mahdollisuuden vähän saada peliä takas itselleen, mutta nyt. Miten paljon tommosessa vaiheessa vaikuttaa sitten nämä tiimiläiset, ketkä on täällä mukana, että mitä ne huutelee? Kyllä se on
erittäin tärkeät, mutta nyt nähdään se, että kuinka hyvin toi Kuivasen leuka kestää toisessa erässä. Jos tommosia iskuja vielä tulee, miten käy? Kaksi lattianlyöntiä ranskalaiselta ensimmäisessä erässä. En tiedä, miten sen tuomarit näkevät. Aika vakuuttavia olivat nuo lattianlyönnit. Kyllä selvästi meni jalat alta Kuivaselta, kun ranskalaisen oikea käsi osui tuonne leukaan. Mutta nyt menee toisinpäin. Siinä on erittäin hieno osuma Kuivaselta. Tässä ottelussa kyllä lyödään puolia toisiaan. Kipit ovat olleet kovia. Nyt on ranskalainen hätä kärsimässä. Kuivanen katsoo tämän tilanteen mielestäni paremmin kuin mitä Gouti katsoi tuossa ensimmäisessä erässä. Ei. Nyt ei saisi lähteä ei riuhtamaan. Ei yhtään hutiloimaan kyllä. Ei. Siinä oli Kuivasella hetkensä kyllä ja lähtee viemään siitä vastustajansa mattoon. Kaivaa pään ylös sieltä. Hyvä erä Kuivaselta. Nyt puolestaan Kuivanen lyö vastustajansa lattiaan. Erittäin hyvä takimainen osuma siinä, joka johti lattian lyönti. Ja sen jälkeen muutama harkittu hyvä katse. Sitten pieni hutiloitu tuommoinen lähitilanne siinä. Ja päädyttiin loppuviivan mattoon. Noin. Ja Gouti ylös. Siinä kädet ylhäällä nyt Kuivasella. Ja tarkat osumat. Vielä toinen tuommoinen tiukka takimainen, mikä äsken osui. Niin, ja siinä hyvä etumainen. Nyt vaan kädet ylä. Oi, oi! Ja siinä lyö nyt Gouti puolesta. Nyt lyödään upporikasta rutiköyhää Kuivasella. Jalat lyövät makaroniksi. Nyt on vekki silmäkulmassa myös suomalaisella. Se vuotaa pahasti. Täällä huomaa, kaikki istuu penkien reunalla ja kyllä. Toivottavasti siellä kotisohvillakin välittyy tämä tunnelma. Ja paha vekki silmäkulmassa. Tosi paha vekki. Melkein tommonen, voisin sanoa, 3 sentin ammottava haava Kuivasella silmäkulmassa. Nyt on kyllä tiukka ottelu saatu Kuivaselle, kuten sanoin. Tässä voi käydä niin, että tuollainen tulee nuoren ottelijan into ja vähän otelleen ottelijan into vie veteraania, koska hän ei selvästikään yhtään kumartele Kuivasta. Ei, mutta periksi ei anneta, että kyllä loppuun asti näköjään viedään ja niin kuin kova on voiton tahto molemmilla. Kyllä. Sieltä tulee pahoja jalapotkuja koko ajan. Anton ottaa kaikki ne vastaan. Ja joo. Tota nyt ei saisi lähteä kokeilemaan turhaan noita polvipotkuja. Niin, nyt pitäisi lyödä tarkasti. Kädet ylhäällä, hyvät osumat, kovat osumat, oma takimainen. Ei roikottaa nimenomaan tota vasenta kättä, mistä Gouti on rokottanut muutamaa kertaa jo tässä ottelussa. Nyt kaivaa hyvää giljotiinia kiinni siinä. Kuivanen hyvin ajaa tuonne jalkoihin. Ranskalainen sitä lähtee blokkaamaan alas vientiä. Hyvin jalat levällään siinä Diban Gouti. Ja Kuivanen tekee kovasti töitä. Hakee tuonne selkäpuolelle. Kyllä ja ulkopuoliselle ehkä saattaisi näyttää, että tuossa ei nyt hirveästi tehdä hommia, mutta kun toi on ihan täyttä duunia, toi vääntäminen kyllä. On Kuivasen naama aika pahan näköinen, siinä paha vekki on tuolla silmäkulmassa. Kyllähän häntä selvästi nuo 3 kovaa osumaa, mitkä tässä ottelussa on tullut, vaikuttaa. Kuivasella vähän jalat lyö setsuuria ja jokainen isku horjuttaa häntä. Näyttää pahalta mielestäni nyt tällä hetkellä. Voi olla, että tässä vielä nähdään yksi illan tyrmäys. En tiedä, nyt Kuivasella vain tarkasti kädet ylhäällä. Huomaatko myös Kuivasen lyönneistä on paras teho lähtenyt. Hän on vähän tommonen horjuvainen. Siinä vielä hyvä osuma kuitenkin. Ja sieltä vähän kippii vielä löytyy, mutta pikkasen tollasta horjuvaan tekeminen. Alapotku runnovat alakertaa ja puolestaan sitten nuo kovat osumat ovat pehmentäneet pikkasen yläkertaa. On vaikea ottelu Kuivaselle, ei voi muuta sanoa. Miten paljon tommosia myöntejä kestää sitten päähän vuoden aikana? Kyllähän niitä joutuu jokainen ottelija ottaa jo tuolla kotisalillaan ja tietysti näissä otteluissa. Sehän on hyvin harvoin tiedossa, kuinka paljon kaverit sparraavat myös tuolla kotisaleja. Kovia iskuja tulee koko ajan ja kyllä se kuitenkin iän ja otteluiden myötä, niin kyllä mä väitän kuitenkin, että jokaisella se pää pehmeä, eli se pää ei enää kestä niitä iskuja niin hyvin. Ja kyllä on ollut raastava erä tämäkin Kuivaselle. Hän on tehnyt kyllä hurjasti töitä ja jaksanut. Hän on kyllä todellinen taistelija, ettei siitä mihinkään pääse vielä lähteä sieltä lyömään ennakkoluulottomasti.
niin lyö ranskalainenkin. Ranskalainenkin puuskuttaa kovasti. On ollut molemmille kova ottelu. Kyllä tässä vapaaottelua koko rahan edestä kyllä. Että juuri näin. Ei anneta helpolla eikä ilmasteeksi. Ei, kyllä. Vielä tämä huuhuu kyllä. En voi muuta sanoa tosiaan kuin huuhuu. Tää melkein vähän suoristaa näitä jalkoja, kun on niin, tuntuu, että on itsekin ihan tässä paketissa. Kramppailee täällä tiskin takana ja on kyllä tota... Kuivanen kova ollut, matsi. On ollut Kuivaselle kova matsi. Iso ammottava vekki silmäkulmassa, 3 kertaa lyöty niin, että jalat ovat kyllä lyöneet loukkua ja eihän tässä... siellä nähtiin toi. Toi oli hyvä isku Kuivaselta, hieno suora. Vastaavia lyöntejä sitten taas Goatilta ensimmäisessä erässä ja myös tässä kolmannessa erässä oli ihan kova isku ranskalaiseltakin. Tässä on Kuivasen näitä iskun jälkeisiä. Onko tässä vielä yksi osuma ranskalaiselta? Siinä. Kovia osumia tulee tuossakin tilanteessa. Viimeinen erä. Nyt vain tarkasti tämä erä. Ei ole ollut helppo ottelu kummallekaan. Ei ole myöskään ollut hallitsevalla Cage-mestarilla. Antto Kuivaselle hän on lyöty useampaan kertaan lattia tässä ottelussa. Jalat ovat horjuneet useampaan otteeseen, mutta niin on horjunut myös Thibault Goatilla, jonka Kuivanen löi hienosti lattia tuossa toisen erän alussa heti. Nyt vain tarkkaa käsi ylhäällä. Kuivanen roikottaa edelleen vasenta kättään tuota etumaista, josta Goat on mielestäni rokottanut tässä ottelussa muutamaan kertaan kovasti. Ja siinä... Goat on kyllä yllättävän niin kuin... Yllättävän rennon ja niin kuin tavallaan freshin näköinen. Että. Hän aggressiivisesti koko ajan hakee tuota ratkaisua tässä ottelussa. Lyö tosi kovaa ja osuu tosi hyvin Kuivasta nyttekin. Siinä Kuivanen lähtee vähän tappelemaan, hänelle ei olisi kyllä hirveästi varaa nyt jäädä. Ja jälleen lyö jalat aivan loukkuun. Pahan näköistä. Ai. Se on siinä. Ja se oli KO. Se oli täydellinen tyrmäys. Kyllä oli pahan näköinen. Kolari siinä. Thibault Goat Ranskasta tyrmää kokeneen suomalaisveteraanin Antto Kuivasen. Pehmitti 2 erää, löi monta kertaa lattiaan ja näin. That was all she wrote, niin kuin sanotaan. Todella hieno voitto ranskalaiselle. Kova nimi on isketty lattiaan. Tämä hänen uransa kannalta erittäin tärkeä voitto. Ja varmasti nähdään mies, tässä nähdään tuo lopputilanne. Kuivasella jalat lyövät jo setsuuria siinä. Ja vielä pari kovaa osumaa. Pam, pam. Ja siinä. Siinä on jo Taju Kankala. Mikko Aaltonen juoksee sinne. Ja pahan näköisesti tyrmätään Kuivanen. Kyllä. Näitä on hänen uransa viime vuosina tullut useampia. Väitän, että se ei ole enää hirveän tervettä, että näitä tulee, näitä kolareita, ja hänet lyödään aina aika pahasti ulos. Ja hän on aivan niin kuin pihalla. Ei loppunut voittoputki kyllä ranskalaiselle. Ei. Että hieno matsi ja aivan mieleneltä työskentelyä. Ei voi ottaa mitään pois. Todella hienosti luki Kuivasen peliä, löi ne kovat osumat silloin, kun ne kovat osumat piti lyödä. Juuri. Tällaista vapaaottelu on parhaimmillaan ja pahimmillaan. Aina ei kotikehän mies voita. Siinä Thibault Goat menee tietysti katsomaan huolissaan siitä, että eikä mikään ole huonosti siellä vastakkaisessa kulmassa. Kyllä se vaan näin menee, että on herrasmiesten urheilua. Sieltä Kuivanen pääsee vihdoin ja viimein. Aika pitkään Anton tuolla huilaili kuitenkin tuolla. Kanveesin pinnassa. Ikävä tappio tälle hienolle ottelijalle. Vielä on aika sekaisin Kuivanen siinä. Varmasti tuntuu kyllä joka ikisessä paikassa. Jalat ovat edelleen aika tönkkö suolattua muikkua siinä kuvissa. Pahan näköinen on naamakin. Silmäkulma aivan turvoksissa ja auki. Jäänellä pääottelu päättyy 3. erässä ajassa 1:08. Ladies and gentlemen, winner by knockout,
Thibault Goti! Kyllä, siinä illan todellinen yllättäjä. Ranskan 10 voittoputkessa tähän otteluun tullut Thibault Goti. Kova yllättäjä, illan lottovoitto suoraan sanoen. Kyllä. Hieno matsi oli, ei voi muuta sanoa. On. Vähän tuntuu kyllä ikävältä tuolla tietysti vatsan pohjassa niin kuin inhottavalta, mutta näin se joskus menee. Näin se joskus menee. Kuunnellaan miehen haastattelu. Thibault, congratulations. That was a great victory over a very tough fighter. What do you think about tonight's fight? First of all, I want to thank everybody, the crowd, the organization of this cage. Everybody, thank you, first of all. And then, tonight was a great fight with Anton. A great, like I said before in the interview, great striking match. I think and I hope you like it. Yeah. What I can say also, thanks to Anton, because a great fight need two great fighters. So thanks for him, please. Congratulations, Libo. Thank you. I have a little word to say. First of all, for my wife, and she's pregnant. So my love, I love you. I come tomorrow for see you. And also thank to my great coach on my right up there. All the time is with me. He's a great man, you know. He give me the power to do what I do every day. And for finish, congratulations to the sister of my wife. Ciao, see you. Thibault Goti! No niin, siinä illan viimeisen voittajan haastattelu. Tämä ilta alkaa olla paketissa. Nopeasti kertaan tuosta vielä, mitä tänään on nähty. Eli illan ensimmäisessä ottelussa Mikola Rozanski otteli keskeytysvoiton illan aloittaneesta Saku Heikkolasta. Aleksi Nurminen toisen erän RNC takakuristuksella voitti siinä brasilialaisen vastustajansa. Mikael Nyyssönen teki hienon paluun otteluareenoille, voitti kaikin tuomariäänin Ruotsin Jonathan Svenssonin. Mikael Silander puolestaan enemmistöäänin Pedro Soussan ensimmäisen erän TKOlla. Janne Elonen kulmalla kukisti puolestaan Brasilian Orestes Betranin. Ja illan pääottelussa tuo ranskalainen juuri nähty Thibault Goti tyrmäsi Anton Kuivasen. Janika, mitkä mietteet? Mulla on jotenkin niin kuin aivan semmoinen niin kuin tyhjä fiilis nyt, mutta siis hieno ilta ollut ja niin kuin aivan ollut ihan mahtavaa. Kiitos Jaan. Kiitos Janika. Tämä on ollut loistavaa työskentelyä ja kiitos Ilta-Sanomat, IS Extra ja te katsojat upeasta illasta myöskin. Kiitos.